Prosessitekniikka on tieteenala, joka tutkii, miten saadaan jostain raaka-aineesta jotain tuotteja. Kaikki, mitä siinä välillä tapahtuu sille, niin kemialliset prosessit, kuin sitten erotukset, ihan mekaaninen muokkaus. Kaikki se on prosessitekniikkaa. Prosessitekniikan opiskelu on tärkeää, koska yhä enemmän on ympäristötekijät isona asiana ja prosessitekniikka pystyy edistämään jokaista prosessia silleen, että me pystytään tehdä se ympäristöystävällisemmin ja niin, että me ei hukata mitään raaka-aineita, vaan pystytään uudelleen käyttämään esimerkiksi sivuvirrasta tuleva joku raaka-aine uudelleen ja tehdä siitä sitten tuotetta. Prosessitekniikassa opiskellaan luonnontieteitä ja luonnonilmiöitä ja niiden hyödyntämistä. Opinnot on käytännössä luentoja, laskuharjoituksia, jonkun verran labratöitä, seminaareja, todella paljon ryhmätöitä. Prosessitekniikan opinnoissa on ehdottomasti parasta ollut se, että ei ole yksin tehdä, täällä saa ihan älyttömän hyvän tukiverkon. Löytyy niitä kavereita, joiden kanssa punnertaan niitä kursseja läpi. Matikka on mukavaa, mutta se on paljon mukavampaa, kun siinä ympärillä on muita, joiden kanssa laskee sitä. Meidän suuntautumisvaihtoehdot on kemian tekniikka, prosessimetallurgia, automaatiotekniikka ja biotuotetekniikka. Kemian tekniikassa päästään syveytymään vähän siihen kemian puoleen prosessitekniikassa. Prosessimetallurgiassa päästään tutustumaan metallien kemiaan. Automaatiotekniikassa päästään hyödyntämään ja suunnittelemaan automaatiosysteemeitä. Biotuotetekniikka keskittyy meillä metsäteollisuuden ja biotuotteiden hyödyntämiseen. Mulla on käynyt tosi hyvä tuuri. Mä oon päässyt oma-alan kesätöihin jo ensimmäisenä kesänä. Olin tuotannon hommissa ja sitten oon päässyt 2 kesää olemaan vuoromestarina, eli ihan esimiesasemassa. Oon päässyt hyödyntämään niin taselaskentaa. Päässyt oikeastaan näkemään semmoisen aika laajan kattauksen. Prosessitekniikka ja sen osaaminen on tärkeää Suomelle. Meillä on paljon raaka-aineita ja meidän pitäisi osata hyödyntää niitä mahdollisimman tehokkaasti ja saada niistä aikaiseksi korkea-arvon tuotteita. Ja prosessitekniikka antaa niihin ratkaisut. Oulun yliopisto on maailman huippua kiertotalouteen liittyvässä tutkimuksessa, esimerkiksi epäorgaanisten sivuvirtojen hyödyntämisessä ja akkukemikaalien kierrätyksessä. Lisäksi vihreä siirtymään liittyvässä tutkimuksessa voisin nostaa esille fossiilivapaan teräksen tuotannon ja uudet biotuotteet, kuten nanoselluloosasovellukset. Prosessitekniikalla työllistyy varsin hyvin ja siihen on syynä se, että meillä opiskelijat aloittaa alan työt jo ensimmäisenä vuonna kesätöissä ja jatkaa niitä koko opintojen ajan. Ja usein diplomityö tehdään teollisuuteen tai yritykseen, niin siinä vaiheessa kun tutkinto on kasassa, niin opiskelijalla on paljon alan työkokemusta, mikä helpottaa sitten työllistymisessä. Prosessitekniikassa mua innostaa se, että kun me eletään tässä kulutuskulttuurissa ja kaikki täällä on loppujen lopulta prosessitekniikkaa hyödyntäen tuotettu, niin me pystytään yhä enemmän kehittämään sitä, miten me tuotetaan joku käyttöesine ja tekemään siitä prosessista ympäristöystävällinen. Prosessitekniikassa parasta on ehkä se, että meillä ei varsinaisesti valmisteta mihinkään ammattiin, vaan on tosi avointa, että mihin sä voit päätyä loppujen lopulta töihin. Musta voi tulla tutkija, musta voi tulla käyttöinsinööri, asiantuntija, käyttöpäällikkö. Mä en periaatteessa tiedä, mihin paikkaan mä tuun työllistymään, mutta mulla on kaikki ovet auki. Prosessitekniikkaa kannattaa lähteä opiskelemaan, koska meillä on täällä ihan älyttömän hyvä porukka. Opinnot on oikeasti mielenkiintoisia. On tosi helppo ymmärtää, että miten tätä voi soveltaa käytännössä. Ja on helppo päästä myös oma alan kesätöihin.